Mitä mindfulness käytännössä on osa 2? Eli tehdään taas tämmöinen pikku testi. Tuu tosi vahvasti läsnä siitä sun kokemuksesta, esimerkiksi vaikka, että mitä nyt kaikkia ääniä voit kuulla, tai mitä kaikkea voit havaita siinä sun koko näkökentässä, tai vaikka millainen olo sulla on. Jees, eli huomaatko, että yksi osa mindfulness on sitä, että me ollaan niinku tosi niinku läsnä, mitä just nyt tapahtuu. Ja me ollaan niinku tosi, niinku voisi sanoa, niinku tietoisia ja vähän niinku hereillä. Niinku tosi valppaita ja hereillä, että mitä just nyt tapahtuu. Eli meillä on jossain niinku päiväunissa tai me ollaan niinku silleen, ei olla zombina, että ollaan, vaan niinku, ollaan tosi niinku hereillä, että mitä just nyt tapahtuu. Eli tämä on se mindfulnessin yksi komponentti, että me ollaan tosi niinku vahvasti nykyhetkessä läsnä ja hyvin niinku periaatteessa hereillä siinä.